Joo. Ismolle sama kysymys periaatteessa. Niin kuin tuossa Roosa sanoi, niin vastaat tuli parempi, mutta hyökkäystä on selkeästi heikommin. Mutta en mä tiedä ratkaisiko peli siihen, mutta mihin se sinun mielestä ratkesi ja minkä takia? Kyllä me siis tuolla vastaanotolla hyökkäystä 31, jos meidän jenkki, meidän päähyökkäystä on 2835, niin meidän passipeli epäonnistui tosi pahasti tänään. Koperstein oli kyllä ihan jossain muualla. Ensinnäkin kelle passataan, että keskeltä ei hyökätty tarpeeksi. Vaikka tuolla vastaanotolla olisi pitänyt hyökätä keskeltä paljon enemmän. Ja hyökkäsi vaan sitkeästi noiden kavereittensa kautta ja se ei kyllä tänään oikeastaan toiminut, vaikka sitä yritettiin muuttua. Omia virheitä 31, yritettiin karistaa cup-viikonloppu kyllä tällä reissulla. Meillä oli tosi hyvä peli alla sunnuntaina ja selvästi niin tämä keskittyminen tähän peliin ei ollut niin miltään planeetalta niin täällä. Että ei, sen näki niin kaikki, se näki puolustuksenkin. Syöttö oli aivan liian helppo, jos katsoo meidän syöttöä. Se lähti syötöstä ja sitten se lähti torjunnan ajoituksesta, torjunnan käsistä, lyöntisuunnista. Ei ollut kukaan niin oikeastaan tänään, niin Laakkonen saa lopussa hyviä torjuntoja, mutta oli kyllä meni valmistautuminen pieleen. Täytyy itsekin miettiä, että kannattaako hyvän pelin jälkeen aina kehoa vai pitäisikö sitä paskaa vaan luoda, että joukkue pysyisi niin varuillaan koko ajan. Tämä on aika mielenkiintoista, että kuitenkin. No, en mä tiedä, se on. Blogi pelasi tosi hyvän pelin ja mitä pidemmälle peli meni, niin tietysti puolustuspeliä heillä rupesi toimimaan. Että hyökkäyspeliä he otti pääsessä 4. ja 2. Että keskeltä ei paljon mitään eikä 6. paikalta, mutta hyökkäsivät hyvin 4. ja 2. paikalta. Ja puolustivat hyvin, että siihen se ratkesi. Ja sitten siihen tahtoon, niin kuin tuo vastustajan passari sanoi, että meillä ei ollut tänään halua voittaa ja blogilla oli selvästi. No pitäisi tämä tietää valmistautumista siihen kapiin sitten? Täytyy katsoa, meillä huomenna teillä on vapaa-päivä, mutta tuossa bussismiitteessä harjoitellaan kuitenkin huomenna. Ei se siis mitään muuta sillä tavalla, että kyllä meidän joukkue osaa pelata paremmin kuin tänään, mutta että meillä niinku ulkomaalaiset, jotka periaatteessa harrastavat tai pelaa työkseen, niin sitten he tulee tuollaisella asenteella peliin, niin kyllä he saa kyytiä ihan varmasti. Niin olisiko se nyt ollut se kapi mielessä sitten? Mä en tiedä, että jos me ollaan tällä kaudella hakattu Pariisia ja kovia pelejä tuolla ECF Cupissa ja sitten niin tulee kovaa pelaava blogi, se on hyvä joukkue ja nyt Jukka on tietysti saanut vähän roolituksellakin vähän enemmän saa tehoa irti tuosta joukkueesta. Niin en mä tiedä, siis varmaan oli mielessä, mutta että oikeastaan mä oon pirun tyytyväinen siihen, että ei tämä mennä asemaan sarja 3 silleen kauheasti horita vielä, mutta että jonain päivänä, että jos pelurit meinaa kehittyä ja joukkue meinaa voittaa jotain, niin jos kaadutaan, niin kaadutaan saappaat jalassa, että tietysti on valmiintalle semmoinen merkki, että ollaan niin kuin vielä aika puolivälissä tätä matkaa. Mutta kuten sanottu, tämä oli hyvä osoitus siitä, että ei liigassa ole, Flokihan on pistänyt täällä, voitti Orpon ja 3-2 Salolle hävisi sitten silloin alkukaudesta, että ei ole yhtään joukkuetta sarjassa, jota vastaan voi lähteä takki auki. Se on hyvä asia tietysti tälle niin kuin naisten liigalle. Me ansaittiin tappio ja Floki ansaitsi voiton. Se joukkue, joka pelaa sydämellä ja uhrautuvasti, niin yleensä sitten voittaa. Käyttivät härskisti 4. meidän huonoa torjuntaa kyllä hyväksyttiin. Sitten varmaan Jukka. Joo, tiedettiin kyllä, että hyvä joukkue on tuossa vastaan ja eilen oli vähän huolestunut kyllä. Viimeinen treeni oli vähän semmoinen, että tuntui, että onko joukkue tulossa kokonaisuudessaan kipeäksi, mutta ei sen ainakaan sitten tullut. Mutta sen ikähuoli on ihan turha, että ajatus kumminkin, että Kangasala vastaan pitää pystyä kyllä huippupeliin. Mutta näköjään se ihan jatkuu siitä, mihin tässä on pari viikkoa niin menty, että ilosta meininkiä. Oikeastaan niin kuin Evekin sanoi, niin syöttö oli ainoa niin semmoinen niin selkeästi meillä edelleen vähän heikko kohta, että 11 virhettä ja 4 ässää vaan, niin se ei ole hyvä luke, mutta toisaalta sitten taas muut osa-alueet toimittaisi sitten tosiaan niin vastustajan ykköspassari ei sitten ihan pystynyt kunnolla hyödyntämään.
sitä. Toisen erän alku taas sanotaan siinä 10 pisteen 8-6 ainakin johdettiin, niin siinä sen jälkeen tehtiin taas semmoisia niin helppoja virheitä ja se, ainakin se erä, no jatkopalloille tultiin vielä, mutta se menetettiin ainakin siinä keskivaiheella se ote siitä. Taas toisaalta sitten, tai oikeastaan molemmat kakkos- ja kolmoserässään tultiin hienosti siellä lopussa. Toi kolmas erä oltiin taas siinä vähän tappiolla 1921 ainakin. Ja se taas vietiin. Hienoja tommosia niin taisteluita kyllä. Kyllä, että niin siinäkin toisen erän lopussa kumminkin Nea ja Ansku tuli hyvin siihen syötölle ja nosti meidät vielä takaisin siihen taisteluun mukaan. Eipä tossa nyt edelleenkään ota mielelläni 3 pistettä tästä pelistä niin kärkijoukkueelta kyllä meidän piste saaliiseen mukaan. Että hyvä on jatkaa ja pieni ansaittu lepo tässä joukkueelle on ansaittu. Niin, te näin pisteen päässä on sitten sitä. Tosi siellä on ottanut vähemmän nyt pieksemään. Joo, kyllä meillä sinänsä kaikki on niinku ihan täysin omissa käsissä, että kohtuu sinänsä hyvä ohjelma meillä on, että nimenomaan se on omissa käsissä. Toki ei voi myöskään hävitä niitä pelejä, mitkä on siellä sitten tärkeitä, mutta tässä on periaatteessa 6 pistettä otettu jotain niin kuin alun pitäen vaan tietyllä haaveilla, niin on tullut tässä. Ja kumminkin tuntuu, että peli toimii ja silti tuntuu vielä, että paljon on semmoista, johon täytyisi niin vielä päästä parantaa ja niin poispäin. Niin No, siinä missä on. Mitä siellä nyt ensimmäisenä sanottiin? No kyllä se kumminkin edelleen toi niin kuin Riin toi kakkospaikan hyökkäykset, se on ehkä nyt mennyt vähän parempaa ehkä vielä meidän pitää pystyä. Ja sitten tänään, niin kuin Evelenkin sanoi, siinä se taisi olla myös toinen erä, että vähän se passityöskentely meni itsestäänselvyydeksi, heitettiin paippi siinä, kun se oli selvää, että no heitetäänpä tuohon. Tänään ei nähty semmoista niin kuin juonikkuutta ihan sen paipin suhteen. Toki torjuntakin oli kovaa luokkaa. Taas sitten bonuksena niin kuin Lanalle, että siellä oli kummin kohtuu kova seinä vastassa, että Lana pääsi siitä kyllä yllättävän hyvin ohitte ja niin poispäin. Iva-Marihan vallannut mukavasti tuon avauspaikan sulla tuossa. Joo, on tosi tyytyväinen Eeva-Marian kyllä. Itse asiassa tiedä Eeva-Marian sinänsä taustalta, nuori tyttö kumminkin. Se oikeastaan oli ainoa sitten, että pystyttiin rilaittamaan taas laitapaikoille, että se oli onni autu, että Eeva pystyy siinä mun mielestä ollaan erinomaista ja mun mielestä on kehittynyt tosi paljon. Tänään oli vähän hakemista ehkä torjunnan suhteen, mutta loppuun kohti taas parantui kyllä. Ja tuntuu, että nauttii pelaamisesta. TVhän pelasi loistuvan pelin tänään passarina, niin erinomainen puoli. Joo, sitten jääkö kaikki sanoa. Kaikkia ei voi muuttaa kesken pelin, kun ei se vaan toimi, niin se toimii. Sitten on 2 pelaajaa samassa paikassa. Näin se menee. Mutta meillä taitaa olla Liigablogilla vapaa viikonloppu, ensi viikonloppu, kun on Cupin pelit ja Ismon porukalla taitaa olla välierät ja loppuottelu. Lauantaina kello 11, että se on. Onko sä menossa sunnuntaina sen koulutukseen? Joo, kyllä varmaan ehkä voi. Mut mites teillä on nyt hirveä hönkä päällä? Nyt tuleekin tauko tässä. Voiko olla huono juttu? No joo, ei sitä kun ei ikinä tiedä, mikä on hyvä ja huono, mutta ei se nyt haittaa. Ettei se vire katoa. Niin, no ensi viikonloppuna saadaan 2 viikonloppu siihen perään, että Sauraka vieraissa ja Mesto perään vieraissa. Tärkeä viikonloppu onkin sunnuntain osalta. No varsinaisesti on. Sitä konttausta, mikä täällä jouluna käytiin. Niin nyt on kyllä kaavelkoja maksettavaa sitten. Tää on kahdesti mielettäni. Se on tietysti aina huolestuttavaa. Aina kaudessa on joku joukkue, joka on jollekin paha ja se on ihan sama, onko se niin kuin ykkönen ja viimeinen, mutta niin se vaan yllättää meitä.